Pitkä odotus palkitaan, sillä Traders Club palaa taas jälleen ruutuun ja täräytetään tästä käyntiin syyskausi. Tervetuloa taas pitkästä aikaa Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Ja mä oon nyt ainakin ollut täysin ulapalla nyt koko kesän, koska meikäläiset tuli faija tuossa kesäkuun puolivälissä. Kiitoksia. Ja siitä syystä mä en nyt tietenkään ole seurannut markkinoita tai ylipäätään taloutta tai oikeastaan yhtään mitään koko kesän aikana. Niin voitko pienellä pikakelauksella nyt kerrata sen, että mitä mun täytyisi ja katsojien täytyisi tietää, mitä kesän aikana on tapahtunut? No tosiaan mä oon yrittänyt pitää katsojia kuitenkin pikkasen kartalla, eli on kirjoitellut muutaman blogikirjoituksen, ja ehkä niin kuin jos miettii sitä niiden sävyä, niin ne on ollut aika varoittelevia. Ne on ollut pikkasen negatiivisempia siitä, että pikkuhiljaa se jenkkienkin makro siitä neutraalista on ollut kääntymässä niin kuin oikeasti heikomman näköiseksi. Samaan aikaan myös toi niin kuin teknologiayhtiöiden, etenkin puolijohdeyhtiöiden arvostuskertoimet on ollut aika venytettyjä, ja erilaisia tummia pilviä on näkynyt siellä horisontissa. Kesäkuun katsauksessa, kesäkuun lopussa kirjoituskatsauksessa näytti vielä siltä, että niin kuin haluan ostaa jonkunlaista dippiä, jos markkinoilla nähdään, mutta heinäkuussa mä kirjoitin, että enää en halua ostaa sitä dippiikää, koska nyt se alkaa myös se markkina näyttämään sen verran venytetyltä, että jos lähdetään laskemaan, tullaan 50 liukuvalle, niin en halua enää olla ostajana siinä kohtaa. Eli käytännössä oli vähän semmoinen niin kuin varovainen fiilis, odotteleva fiilis, ja se, mitä nyt realisoitu tässä oikeastaan viimeisen viikon aikana tuolla markkinoilla tai viimeisen parin viikon aikana, niin en olisi uskonut, että ihan näin kovaa ryminää saadaan aikaa, etenkään tässä elokuussa, joka yleensä on vielä tuommoinen lomakuukausi tuolla Jenkeissä. Et silloin kun alkuvuodesta niin kuin hahmoteltiin sitä, että mitä markkinoilla voisi tapahtua tänä vuonna, niin uskoin tämmöiseen niin kuin, aika pitkään suhtaiseen nousuun, mitä tässä ollaan niin kuin nähty pitkin kesää, ja silloin oli niin kuin korteissa se, että syksyllä nähdään jonkunlaista isompaa korjausliikettä, mutta se alkoi jo pikkasen niin kuin aikaisemmin, kun se oli niin kuin sinne kalenteriin laitettu. Ja tosiaan niin kuin eilen saatiin ihan oikein, voisi sanoa, että musta maanantai. Ja tietenkin jos katsotaan tuonne Aasian pörsseihin, Japanin pörssiin, niin siellä tultiin yli 10% alas yhden päivän aikana. Se tarkoittaa sitä, että se oli suurin päiväkohtainen lasku sitten vuoden 1987 pörssiromahduksen jälkeen. Ja nyt kun tiistaina kuvaillaan, niin on jo helpotusralli käynnissä, eli tänään on sitten noustu melkein 10% taas tuolla Japanissa. Eli useinhan nämä isot laskut ja isot nousupäivät on aika lähellä toisiaan, ja sen takia niitä onkin vaikea ajoittaa siellä markkinoilla, mutta tosiaankin pompataan jo aika vahvasti ylöspäin. Toki ollaan paljon alempana kuin missä oltiin vaikka viikko sitten, ei siinä mitään. Ja tämä tosiaankin levysi sitten niin kuin tuonne niin kuin länsimarkkinoille kanssa, ja oikeastaan se lasku alkoi tuolta jo viime viikon puolelta, eli Jenkeissä oli vahvoja laskupäiviä torstaina, perjantaina, ja koitin kerätä tähän kalvoon näitä syitä, että mistä toi lasku niin kuin pääsyyttäen johtuu. Et koskaan kun saadaan tämmöisiä näin merkittäviä laskuja, niin harvoin ne johtuu täysin yhdestä tekijästä, vaan ikään kuin se on monien tekijöiden summa, ja ikään kuin nämä useat tekijät luo sitten se momentumin sille niin kuin laskun kiihtymiselle. Eli kyseessä ei ole nyt sitten mikään semmoinen ylläri musta joutsen mustan maanantain kunniaksi, jostain nurkan takaa olisi tullut jotain yllättävää, vaan että tässä on nyt vaan ehkä turhan moni pökele nyt sitten osunut samaan aikaan tuulettimeen. Voisi sanoa oikeastaan, että se käynnistys tuossa jo niin kuin useampia viikkoja taaksepäin siitä, että alettiin nähdä selkeitä rotaatioita tuolla markkinalla. Eli se tarkoittaa sitä, että noita kaikista suurimpia yhtiöitä alettiin myymään ja sitten alettiin ostamaan pienempiä yhtiöitä. Et siinä oli käynyt jo niinkin suureksi se arvostusero tuon Russell 2000 pienyhtiöindeksin välillä sekä Nasdaqin välillä, että se oli yli 20% vuoden alusta. Ja se nopeasti lähti pienenemään siitä niin, että se Nasdaq pomppasi yli 10%, noin 15% ylöspäin. Samaan aikaan Nasdaq tuli noin 10% alaspäin, onkin yhtäkkiä tuottanut saman verran vuoden alusta noin 2 indeksiä, joilla oli ihan niin kuin jäätävä ero. Eli tässä kohtaa käytännössä oli käynyt niin, että pääindekseissä oltiin sitten tultu jonkun verran jo alaspäin, eli semmoinen niin vahva nousutrendi oltiin taitettu ja käännetty pikkasen alaspäin, joka sitten taas niin kuin teknisesti luo sitä niin kuin mahdollisuutta siihen, että nähdään sitä isompaakin laskua siellä. No sitten, mikä ehkä niin kuin
etenkin viime viikolla lähti vahvistumaan. Ja se näkee tosi hyvin siitä, kun katsoo tuota jenkkien korkomarkkinaa, niin siellä bonditreidaajat alkoi hinnoittelemaan selkeästi niin kuin taantuman mahdollisuuksien merkittävää lisääntymistä. Eli saatiin tosi heikkoa makrodataa, niin kuin ollaan saatu jo pidemmän aikaa, ei oikeastaan parin kuukauden ajan, mutta nyt se alkaa niin kuin muistuttamaan ennemminkin jo semmoista makrodataa, mitä saadaan sitten taantumassa. Eli teollisuustuotanto viime viikolla, teollisuuden ostopäällikköindeksi oli todella heikko. Se oli melkein niin kuin heikoimpia, mitä ollaan viimeisen tässä parin vuoden aikana saatu. Eli myös siellä niin kuin 22 karhumarkkinan aikana ja 23 kanssa käytännössä oli aika heikkoa tuolla teollisuuden puolella. Ja oikeastaan sen kruunas sitten vielä toi viime perjantain työllisyysraportti, jossa niin kuin saatiin yksi heikoimmista raporteista pitkän aikaa. Työttömyysaste pomppasi jo niin kuin selkeästi niin kuin korkeammalle. Se on ollut käytännössä 1,5 vuotta nousussa ja triggeröitiin tämmöinen Saamin sääntö, mistä jutellaan tuossa myöhemmin vähän tarkemmin, mutta periaatteessa semmoinen indikaattori, joka ei yleensä ollut väärässä taantumien suhteen, kun työttömyysaste on noussut niin paljon. Eli se oli niin kuin yksi kokonaisuus. Ja sitten samaan aikaan vielä käytännössä saatiin myyntipainetta tämmöisestä kuin carry tradeista. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että Japanissa, kun inflaatio oli hyvin matalaa, siellä on korot ollut matalalla, nyt myös sinä aikana, kun meillä lännessä on ollut korot korkealla, kun sen korkeamman inflaation takia, niin Japaninkin keskuspankki on nyt joutunut pikkasen nostamaan niitä korkoja ylöspäin, ja se aiheutti tuolla niin kuin se yllätysliike, mikä tehtiin siinä korkojen nostossa, niin liikettä tuolla valuuttaparissa, Yhdysvaltain dollari, Japanin jeni, ja kun paljon ollaan otettu rahaa velaksi Japanin jeneissä siihen halpaan korkoon, niillä ollaan ostettu sitten globaalisti erilaisia assetteja, paljon varmasti just se jenkkimarkkinalta, jota pidetään turvallisena. Nämä on siis joko japanilaisia sijoittajia, tai ne voi olla jenkki niin kuin instituutioita, jotka ottaa sitten Japanin jenissä sitä velkaa ja sijoittaa sitä osittain osakemarkkinoille, osittain bondeihin tai muualle. Ja se saattaa sitten olla vielä niin kuin pienellä velkavivulla höystettynä, vaikka siellä osakemarkkinoilla, jolloin sitten kun saadaan tämmöisiä isoja liikkeitä vaikka siellä valuuttaparissa, samaan aikaan osakkeet lähtee laskemaan, niin joudutaan sulkemaan näitä tradeja, joka vaan sitä laskua sitten vaan vahvistaa. Eikä siinä vielä kaikki, vaan sitten vielä toi Lähi-idän konflikti ja sen laajeneminen on ollut tässä otsikoissa, eli ollaan luettu, että mitä tuolla Iranissa, Israelissa on tapahtunut ja miten tämmöistä niin pientä koston kierrettä ollaan luvattu jatkaa siellä, ja pelko on tietenkin se, että mitä siellä tulee seuraavaksi tapahtumaan, lähteekö se konflikti laajenemaan ja tulee joku jenkit siihen mukaan, mitä jenkit tekee ja miten se lähtee niin kuin eskaloitumaan. Sekään ei itsessään niin kuin olisi semmoinen tekijä, joka tämmöistä laskua olisi varmaan niin kuin laukassut, mutta yhtenä tekijänä täällä näiden muiden joukossa on niin kuin omiaan aiheuttamaan tämmöistä epävarmuutta vielä, kun ei yhtään tiedetä, että milloin tapahtuu, mitäkin tapahtuu. Ja se voi tapahtua taas milloin vaan, että nimenomaan niin kuin tämmöistä risk-off-meininkiä, mitä nähtiin tuolla markkinoilla, niin on niin kuin hyvä ruokkimaan sellaista. Ja vielä viikonlopun aikana saatiin Berkshire Hathawayn osari, jossa kerrottiin, että Buffett on laittanut puolet Apple-positiosta pois, eli sekin vielä on ikään kuin tähän megacap-teknoihin semmoinen niin kuin negatiivinen signaali, että nyt yksi isoimmista sijoittajista myy puolet positiostaan pois. Tarkoittaako se sitä, että Apple on nyt ylihintainen, onko ne muutkin megacap-teknot ylihintaisia, eli sekin vaan niin kuin ruokki vielä tätä paniikkia. Ja sitten kun se markkina on saatu laskemaan, ollaan rikottu niitä tärkeitä teknisiä tasoja, niin ostajia ei enää olekaan niin paljon siellä, ja siellä jopa niin kuin shorttajat lähtee shorttaamaan sitä momentumia, ja toi äsken mainittu velkavipu, sitä on sitten niin kuin vähän joka suunnassa sen jälkeen, kun tullaan näin rajusti alaspäin globaalisti indekseissä, kaikista suurimmissa yhtiöissä, joita on pidetty niin kuin hyvinkin niin kuin tämmöisenä melkein turvasatamina nyt tässä viimeisen vuoden aikana, ne on ollut parhaiten tuottaneita yhtiöitä, niin sitten ne kun ropisee alaspäin, vaikka Nvidia 30%, Tesla 30% ihan viikossa parissa, niin sielläkin tulee sitten varmasti näitä margin calleja, eli joudutaan velkavipuun ja niin kuin sulkemaan siellä, ja se vaan ruokkii entistä sitä laskua. Ja tässä oli periaatteessa tämmöinen niin kuin perfect storm, monesta syystä johtuva markkinalasku, joka sitten niin kuin ehkä huipentuu eilen siihen jenkkiavaukseen. No käydäs katsoa, että kuinka kovaa rytinää siellä on ollut.
Eli aivan tuttuun tapaan SP500, päiväkynttilät ja niin kuin tästä näkyy, niin nyt ollaankin tultu aika lailla alas tässä viime viikkojen aikana ja tuossa tosiaan kun käytiin tekemään noin isot huiput tuolla, sen jälkeen tultiin tuohon 50 liukuvalle, josta saatiin vielä pikkuinen pomppu ylöspäin, mutta sen jälkeen ollaankin sitten saatu oikein semmoista jykevää punaista kynttilää ja tultiin rytinällä alas ja mä tuossa viime viikolla kun availin salkkuut yli ekaa kertaa kuukauteen, niin katsoin, että jaha, mitäs täällä tapahtui, että oma salkku oli -8 siinä vaiheessa, mutta ehkä mulla on vähän volatiilimpia lappuja, koska eihän tämä SP500 kummiskaan tullut kuin sen 10 pinnaa alas nyt tässä viime viikkojen aikana. Joo, se on totta, että SP500 on ollut paljon rauhallisempi indeksi kuin sitten vaikka Nasdaq, missä noin isommalla painolla isot teknoyhtiöt. Eli jos katsotaan täällä prosentuaalista laskua tuolta huipusta, niin se on tosiaankin huomattavasti isompi, eli se on noin 17%, ja se alkaa olla sitten niin kuin jo korjausliikkeenä todella miehekkään kokoinen, että noita ei välttämättä saada joka vuosikaan noin isoja korjausliikkeitä. Eli tämä on tosiaankin jo aika iso, ja tultiin tuohon 200 liukuvalle, mihin eilen piirrettiin aika pitkää häntää tuonne alapuolelle. Eli näin vahva ja nopean nousun jälkeen niin voi odottaa ainakin jonkunlaista rekyyliä varmaan sitten näiltä tasoilta, koska muutenkin ollaan aika teknisesti tärkeillä tasoilla, ja SP500 puolella kanssa toi 10%. Usein historiassa on ollut aika semmoinen niin kuin tärkeä niin kuin psykologinenkin taso, että hirveästi yli sitä ei välttämättä lasketella alaspäin. Toki uskon, että tässä niin kuin seuraavien kuukausien aikana voidaan nähdä vielä volatiliteettia ja voidaan tulla vielä tuon alapuolelle, mutta varmaankin jonkunlaista isompaa rekyyliä suurin piirtein näiltä tasolta voisi kuvitella tässä seuraavan parin viikon aikana. Et ehkä sitten, jos tässä hieman rauhoitutaan elokuun aikana, niin sitten taas toi historiallisesti heikko syyskuu ja se vaalien lähestyminen kanssa voi tuoda sitten pikkasen uutta hulinaa tuonne markkinoille. Toki toi Lähi-idän tilanne on sitten se ehkä niin kuin villikortti tässä tilanteessa, että siinä ei koskaan tiedä, että mitä siellä tulee tapahtumaan ja milloin ja lähteekö se mihin suuntaan eskaloitumaan vai deeskaloitumaan se tilanne siellä sitten. Mutta voisi katsoa vielä tähän perään tuon Russellin, jossa tosiaankin nähtiin se mielenkiintoinen rotaatioliike, missä nähtiin, että toi indeksi pomppasi oikeastaan viikon aikana tuommoinen 12% ja kokonaisuudessaan tuonne huippuun se nousi tuommoisen 13% tuossa muutaman viikon aikana, mutta oikeastaan vaan sitten laskeakseen ihan muutaman päivän aikana, alle viikon aikana tuot huipusta tuon 14% alaspäin. Eli sieltä tultiin kokonaan se liike, mikä nähtiin ylöspäin, niin myös alaspäin. Eli noin kuin prosentuaalisesti nämä on ihan jäätävän isoja liikkeitä. Kaikkina vuosina ei nähdä niin isoja liikkeitä, mitä ollaan nähty nyt taas tässä viimeisen viikon aikana. Että se ehkä niin kuin korostaa tätä poikkeuksellisuutta ja tätä näiden liikkeiden todellista kokoa. Sitten jos katsoo SP500 ja vähän pidempää näkymää tähän, niin se mikä oli myös vähän huolestuttavaa tuossa, kun tuo kuukausi päättyi, niin me saatiin tämmöinen pieni myyntipaineesta kertova kynttilä tänne, ja etenkin siinä vaiheessa, kun se kynttilä rikottiin sitten alaspäin tällä punaisella kynttilällä, niin siinä vaiheessa myös ehkä se myyntipaine tuolla markkinalla otti uusia kierroksia, eli selkeästi niin kuin tommoinen aika karhumainen kuvio tuolla noin niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta. Ja tässä kun on tämä vihreä ja punainen karhu- ja härkätaso, että milloin odotetaan longibetsiä ja milloin shorttibetsiä, niin tämä karhulinja, punainen viiva tässä, vaakaviiva, niin se aika lailla tuossa niin 20 liukuva hujakoilla tällä hetkellä, että jos markkina nyt yhtäkkiä valahtaisikin tässä vielä seuraavien viikkojen aikana tuohon noille tasoille, tuohon 4850, niin luulisin, että siitä nyt ainakin sit saataisiin jonkinnäköistä pomppua taas ylöspäin. Sitten siinä vaiheessa, jos sen läpi tullaan, niin sitten voi olla, että rytinä jatkuukin entisestä. Joo, toki mitä pidemmälle timeframeille mennään, niin sitä enemmän meillä on vielä alapuolella tukea, koska ollaan oltu niin vahvassa nousuliikkeessä. Tosiaan tuolta kuukausigraafiltahan meitä ei löydy muuta kuin oikeastaan tukea alapuolelta. Viikkograafilla taas ollaan oikeastaan tässä niin kuin 50 ja 20 välissä, mikä itsessään on usein semmoinen ihan hyvä tukialue. Et melkein niin kuin tekisi mieli tämän päivägraafin takia nostaa kyllä näitä niin kuin härkä- ja karhutasoja ylöspäin tähän oikeastaan molempiin tuohon 5000, koska siinä vaiheessa me ollaan niin kuin valahdettu tuohon 200 liukuvan alapuolelle sitten, ja sen jälkeen en välttämättä olisi kovinkaan mielelläni sitten longina. Toki siellä voidaan niin kuin tulla todella nopeasti käymään 1-2 päivän ajan, josta saadaan sitten pomppua ylöspäin.
mutta tässä kohtaa voisi tehdä tollaisen muutoksen kuitenkin noihin tasoihin, että toi 5 tonnia on tällä hetkellä se erittäin tärkeä taso, etenkin kun katsotaan pelkästään tätä päiväkynttilää. No jos SP500 näyttää kokonaisuutena tältä, niin millaisia liikkeitä siellä niin kuin yksittäisissä osakkeissa on ollut? No siellä tosiaan ollaan nähty paljon rajumpia liikkeitä. Jos ottaa vielä vaikka tämmöisen niin kuin ison firman kuin Apple, joka ei yleensä heilu sitten ihan niin volatiilisti kuitenkaan kuin moni tommonen korkeamman beetan lappu, niin täälläkin tultiin alas kuitenkin toi saman verran kuin Nasdaq, eli 17%. Ja sitten taas nämä hieman volatiilimmat laput, niin kuin Nvidia ja Tesla, niin täällä tämä liike tosiaan on 35% tuolta viimeisimmästä huipusta. Eli täällä taas sitten ollaan nähty vielä sitä indeksiä rajumpiakin liikkeitä. Ja tämäkin vaan alleviivaa sitä, että kuinka poikkeuksellisen vahvoja nämä liikkeet on ollut näinkin suurissa yhtiöissä. Sitten jos mennään tuonne puolijohdeyhtiöihin tai niihin hieman pienempiin yhtiöihin, niin siellä ollaan hyvin voitu nähdä 40% liikkeitä, jopa 50% liikkeitä tuolta viimeisimmästä huipusta. Eli siellä ne liikkeet vielä niin kuin kertaantuu näistä kaikista suurimmista yhtiöistä. Eli varmasti nyt, jos siellä omissa salkuissa on tullut lunta tupaan, niin en ihmettele lainkaan, etenkin jos se paino on ollut yhtään tuolla teknologiayhtiöissä tai puolijohdeyhtiöissä, niin tämä viimeisin liike on kyllä aika brutaali ollut. Entäs sitten Eurooppa, Saksa ja Helsinki, miltä siellä näyttää? Onko ne ollut yhtä rajuja droppeja täällä päin maailmaa kuin mitä tuolla Jenkkilässä? No käytännössä, jos katsoo nyt pelkästään tätä graafia, niin tämä näyttää rajulta tämä droppi, mutta itse asiassa niin kuin prosentuaalisesti ei kuitenkaan olla etenkään niin kuin Nasdaqin vertaista droppia saatu. Eli käytännössä tämä on aika lähellä SP500 droppia, eli 10% tuolta ihan huipulta, ja se huippuhan on itse asiassa tehty toukokuun puolella täällä Euroopassa, että tuossa sen jälkeen ei enää tehty uusia huippuja, toisin kuin jenkkimarkkina paineli vielä uusiin huippuihin. Ja sama juttu myös Suomessa, että täällähän oli toi aika pitkä tuommoinen loiva lasku, joka nyt huipentui tämmöiseen pikkasen ärhäkämpään laskuun tässä, ja täälläkin tämä vaan vähän yli 10% alaspäin, mutta tosiaankin hyvä muistaa, että Suomessa siellä taustalla ei ole lainkaan semmoista samanlaista nousua kuin mikä Jenkeissä, että siinä mielessä tämä 10% droppi täällä Helsingissä niin on ehkä niin kuin jopa sitten rajumpi kuin vaikka tuolla Saksassa, missä vahvaa nousua, että täällä ollaan selkeästi kuitenkin vuoden alusta nyt pakkasella, kun Saksassa ollaan edelleenkin ihan vahvasti plussan puolella. No jos nämä pudotukset ei vielä hirvitä, niin Bitcoinissahan nähtiin iso, olikohan se noin 15% pudotus yhden päivän aikana. Kryptomaailmassahan se nyt ei ole juuri mitään, mutta joka tapauksessa sielläkin ollaan saatu aikamoista notkoa tänne graafille. Tosiaan, viimeisimmästä huipusta ollaan tultu toi 29% alaspäin suurin piirtein, ja eilen taidettiin pahimmillaan olla siinä 15% tiputuksessa. Sitäkin ostettiin sitten loppuillasta vähän kiinni, mutta tässä hyvin näkyy oikeastaan toi jo maaliskuusta alkanut tämmöinen, niin kuin, tätä voisi vieläkin kutsua bull flagiksi, mutta tässä ei hirveästi saisi lähteä laskemaan enää alaspäin. Että tuolla niin kuin pidemmillä timeframeilla toi bull flagi näkyy paljon järkevämmin. Täällä on kuitenkin vielä taustalla tämä tosi vahva nousu. Tässä näkyy hyvin tuo 50 nouseva liukuva viikkograafilla, ja tästä pitäisi sitten saada niin kuin aika hyvää ostopaineesta kertovaa kynttilää ja lähteä sitten pikkuhiljaa takaisin tuonne ylöspäin. Että aika hyvin on pitänyt tämä laskeva trendilinja. Tätä on pitkään seurattu, että milloin se 70 breikkaa ylöspäin, mutta vieläkään se ei ole sitä tehnyt, ja taas tultiin tekemään alempaa pohjaa. Käytiin ihan pikkasen alle 50 tonnissa. Sielläkin varmaan oli paljon stoppeja taas odottelemassa. Ja jonkunlaista dataa sitä eli näkyikin, että aika paljon longeja likvidoitiin pois, eli käytännössä vähän puhdistettiin ilmaa siinä mielessä. Eli tämä voi olla, että jos markkina lähtee ylöspäin, niin tämäkin lähtee pikkuhiljaa elpymään. Ja vielä käytännössä niin kuin teknisesti ihan validi kuvio ylöspäin. Tuossa aikaisemmin sanoit sitä, että korot alkoi hinnoittelemaan jo taantumaan, niin miltä se näyttää täällä graafien puolella? Jos katsotaan tosiaankin lyhyempää, eli 2 vuoden korkoa, niin tässä näkyy aika hyvin, että kuinka dramaattinen tämä tiputus on ollut tässä viimeisten päivien aikana. Eli siellä selkeästi bonditradeajat on alkanut hinnoittelemaan sitä, että taloudessa menee hieman huonommin. Fed joutuu laskemaan korkoja odotettua nopeammin, ja se näkyy aika hyvin täällä periaatteessa. Tätä ehkä pikkasen hämää toi viime vuoden maaliskuussa nähty se minipankkikriisi, eli niin kuin suurin piirtein samanlaista liikettä kuin silloin minipankkikriisi saatiin täällä bondipuolella nyt, mutta todella poikkeuksellisen vahvoja liikkeitä. Ja sama juttu tuolla 10-vuotisen puolella, eli täälläkin ollaan laskettu jo
tuonne viimeisen 12 kuukauden pohjille. Ja korot alkaa pikkuhiljaa tosiaankin indikoimaan sitä, että keskuspankki on laskemassa korkoja ja ilmeisesti laskemassa niitä aika moneen otteeseen vielä tämän vuoden puolella. Mitä tämä Jenkkien 10-vuotista velkakirjaa ollaan seurattu useampaan otteeseen TC:n puolella, ja joskus puhuttiinkin sitä, että toivottavasti toi ei nyt lähde tuosta niin 4,5 hujakoilta nousee enää tuonne niin 5 asti, että siinä vaiheessa voi osakemarkkinoilla jonkinnäköistä rytäkkää tulla. Nyt kun ollaan saatu kumminkin korkoja alas tässä 10-vuotisessa, niin se periaatteessa on hyvä juttu, mutta sitten taas toisaalta, jos markkina hinnoitteleekin sen sitä kautta, että taantuma on tulossa, niin sehän ei tietenkään ole hyvä juttu sitten taas osakemarkkinoille. Nimenomaan siinä on 2 kääntöpuolta tolle asialle käytännössä, että ei halutta sitä, että mennään taantumaan, mutta silti halutaan, että korot tulee alaspäin. Että se on justiinsa, että minkä takia ne tulee alaspäin, että kuinka hyvä juttu se on. Että käytännössä niin kuin pidemmässä juoksussa, vaikka talous hidastuisi, vaikka tulisi joku ihan minitaantuma, niin se on hyvä, että ne korot tulee alaspäin, koska se kuitenkin sitten taas niin kuin auttaa siihen taloudelliseen aktiviteettiin ja rahoituskustannuksiin ja niin edespäin. Eli käytännössä ne matalammat korot on kyllä niin kuin positiivinen seikka myös, kunhan se ei vaan johdu siitä, että nyt niin kuin lyhyemmällä tähtäimellä mennään sitten taantumaan, mistä voidaan jutella kohta pikkasen vielä lisää. Mutta ehkä vielä niin kuin viimeisenä täällä graafien puolella voidaan katsoa VIXiä, koska sielläkin nähtiin taas aivan poikkeuksellinen liike eilen. Eli nyt täytyy mennä tuonne niin kuin kuukausigraafille ja zoomataan ulos niin pitkälle, kun tuo VIX-historia tulee tuolta vuodesta 90 lähtien, niin nähdään, että eilen kun käytiin tuolla yli 60 tuolla VIXissä, mitä pidetään tämmöisenä pelkokertoimena, niin siellä ollaan käyty ainoastaan koronakriisissä sekä finanssikriisissä. Eli nyt käytiin 3. kertaa VIXin historiassa näin korkeilla tasoilla, että se vaan kertoo myös tuosta niin kuin poikkeuksellisuudesta, että minkälainen toi meidän musta maanantai oli. Taantuma tai oikeastaan sen tuleminenhan oli kova sana silloin vuosi pari sitten, kun jokainen media toitotti sitä, että taantuma tulee, mutta sitten loppujen lopuksi sitä ei oikeastaan tullutkaan ja me väistettiin se, en tiedä kuinka hilkulla se oli, mutta joka tapauksessa ei tullut. Osakemarkkinat esimerkiksi viime vuonna tuli koko ajan ylöspäin, niin kuinka realistista se taantumapelko tällä hetkellä on? Mulla on jotenkin vähän sen poika- ja susifiilis tässä, että tarpeeksi kauan kun media huutaa sitä taantumaa, niin se vähän niin kuin inflatoituu se idea siinä koko ajan, että onko se nyt oikeasti tulos? Onko sitä dataa oikeasti, mikä tukisi sitä? Joo, periaatteessa meidän teesihän oli se, että niin kauan kuin työllisyys pysyy vahvana, niin taantumaa ei voi tulla. Ja nyt nähdään ensimmäisiä merkkejä siitä viimeisiltä kuukausilta, että se työllisyys oikeasti on lähtenyt Jenkeissä heikkenemään. Eli puhuttiin silloin siitä, että siinä vaiheessa, kun luodaan alle 150 000 työpaikkaa Jenkeissä, niin se on semmoinen niin kuin keltainen valo käytännössä. Jos tiputaan alle 100 000, niin se on niin kuin punainen valo, että nyt ollaan niin kuin tosi hilkulla menossa sinne taantumaan. No, jos katsoo noita viimeisimpiä palkkeja tuossa, niin toi huhtikuun ja heinäkuun palkit, niin ne on 108 000 ja 114 000. Ja nyt ollaan jo aika hilkulla, ja niin kuin tiedetään, niin noita saatetaan vielä sitten jälkikäteen päivittää alaspäin, niin kuin ollaan usein noita lukuja päivitettykin, eli etenkin tämä viimeisin luku tässä heinäkuulta, niin pelko on se, että päivitäänkö se sitten alle 100 tonnia, mikä olisi sitten periaatteessa punaisen valon paikka. Ja oikeassa kuvassa näkyy tosiaan tuo työttömyysasteen kehitys, ja sieltä niin kuin nähdään, niin se on käytännössä nytten reilusti yli vuoden ajan tuolta pohjilta noussut, ja on tällä hetkellä tuossa 4,3%. Viimeisten kuukausien aikana tuo työttömyysasteen nousu on ollut vielä paljon vahvempaa kuin aikaisemmin. Ja aikaisemmin viittasin tuohon Saamin sääntöön, joka siis perustuu Fedin tutkijan Claudia Saamin kehittämään tämmöiseen sääntöön, jossa tarkastellaan työttömyysasteen 3 kuukauden keskiarvoa, sitä pistettä, mikä on alimpana viimeisen 12 kuukauden aikana, sekä sitten tätä nykyistä pistettä siinä 3 kuukauden keskiarvossa. Silloin, kun näiden pisteiden väliin tulee 0,5 prosenttiyksikköä, eli lähdetään niin kuin vahvempaan nousuun sieltä 12 kuukauden pohjilta, niin se on historiassa aina merkannut sitä, että talous menee taantumaan. Ja tässä tosiaankin näkyy sitten, että milloin se triggeröityy, eli nyt ollaan justiinsa ylitetty tuo musta viiva, eli se 0,5 prosenttiyksikön taso, ja aikaisemmissa tapauksissa niin kuin näkyy, niin harmaalla on merkattu noita taantumia, ja taantuma on seurannut aina niin kuin 50-luvulta lähtien silloin, kun tässä tilanteessa ollaan oltu. Tämä on ollut myös taloudellisen taantuman suhteen aika hyvä ajoitusindikaattori, eli tässä on tosiaankin tuo Bank of American data
niin tämä on usein saanut ihan muutaman kuukauden perusteella kiinni sen, että milloin se talous on vajonnut sinne taantumaan. Eli välillä toi Saamin sääntö on triggeröitynyt pikkasen ennen, välillä pikkasen jälkeen, sen jälkeen kun se taantuma on todellisuudessa alkanut. Eli toi on niin kuin indikaattorina ollut aika hyvä, mutta tässä nykyisessä poikkeuksellisessa tilanteessa myös tämä itse Claudia Saam-säännön kehittäjä on kommentoinut, että ei ole varma, että onko tämä niin luotettava indikaattori kuin aikaisemmin, etenkin koska nyt ollaan tulossa niin kuin sieltä poikkeuksellisen matalasta työttömyysasteesta, ja tämä on osittain ollut ehkä niin kuin tämmöistä normalisoitumista. Toki nyt kun tämä katsoo sitä 12 kuukauden alintalukua, niin tämä ei enää katso oikeastaan myöskään tänne ihan pohjalle. Et siinä mielessä etenkin tämä viimeisten kuukausien vahva nousu tuossa indikaattorissa ehkä niin kuin taas antaa pienen pelotteen siitä, että tämä voisi olla kuitenkin niin kuin ikään kuin normaali tilanne, jos tuo Saamin sääntö sitten pätisi ja toimisi. Ja toki sen taloudellisen taantuman lisäksi meitä kiinnostaa se, että mitä osakemarkkinoille taas silloin tapahtuu, kun tuo Saamin sääntö triggeröityy. Tämä ei taas ole ihan niin yksiselitteinen, eli tuo Saamin säännön indikaattori nähdään tuolla sinisellä pienellä pallukalla, milloin se on triggeröitynyt, ja välillä se on taas niin kuin osakemarkkinoiden näkökulmasta ollut joko niin kuin sen jälkeen, kun se lasku on jo alkanut, tai se on voinut olla jopa lähellä tuolla noita markkinapohjakin. Että sitten taas osakemarkkinoiden näkökulmasta se ei ole lainkaan niin yksiselitteinen se, että milloin tämä sääntö triggeröityy ja mitä osakkeet sen jälkeen tekee. Et vaikka niin kuin se taantuma tämän indikaattorin perusteella näyttäisi jokseenkin jopa todennäköiseltä, niin kuitenkaan niin kuin osakemarkkinan näkökulmasta ei voi sanoa, että ollaan varmaan ison laskun äärellä. Tuossa taas niin kuin näkyy nämä niin kuin usein käytyt esimerkit tuossa IT-kuplassa ja finanssikriisissä, kun oikeastaan niin kuin kaikki nämä tämmöiset taloudelliset indikaattorit, ennakoivat indikaattorit on antanut niin kuin hyviä myyntisignaaleita, mutta kun katsoo taas niin kuin pidemmältä aikaväliltä 50-luvulta lähtien, niin ei välttämättä kuitenkaan niin kuin se talous- ja osakemarkkina on mennyt samalla tavalla synkassa, eikä olla saatu niitä 50% laskuja tuolla osakemarkkinalla, niin kuin sitten pari viimeisintä tapausta tuossa, mitä meillä on 2000-luvulta. No tämä Sami-indikaattori ei nyt ainakaan mua vakuuttanut näillä pisteillä, mitä tässä graafissa on, että vaikka tämä keksijäkin, jos hän on itsekin jo vähän sanonut siihen malliin, että no ehkä tämä nyt ei tällä kertaa toimi ihan niin hyvin, niin olisiko sulla jotain toista taantuma-indikaattoria heittää nyt kehiin vielä, mikä voisi sitten kääntää mun päin? Tosiaankin se on sitten tämä korkokäyrä ja sen kääntyminen ja sitten siitä, kun tullaan niin kuin takaisin sitä kääntymistä, mikä on yleensä ollut se piste, missä se taantuma vasta alkaa. Eli käytännössä se korkokäyrän kääntyminen, missä nyt ollaan eletty tässä oikeastaan pari vuotta, tämä on ollut yksi historian pisimmistä näistä käänteistä korkokäyristä, niin se ei yleensä, se on vasta niin kuin se varoitussignaali, kun se korkokäyrä kääntyy käänteiseksi, ja siinä vaiheessa, kun tullaan takaisin tuolta nollarajan alapuolelta ylöspäin, eli mennään sitten taas nousevaksi tuossa korkokäyrässä, niin siinä vaiheessa itse asiassa, tai sen jälkeen yleensä taantumat alkaakin. Ja nyt eilen itse asiassa käytiin jo hetkellisesti päivän sisällä sen rajan yläpuolella, että korkokäyrä oli menossa ikään kuin oikeaan asentoon, eli pitkät korot on korkeampi kuin lyhyet korot, niin se on sitten taas niin kuin pieni niin kuin riskisignaali taas tästä, että se taantuma todellakin olisi koittamassa. No ilmeisesti tämä korkokäyrän kääntyminen ja palautuminen takaisin ikään kuin sinne normaalipuolelle, niin on aina sen jälkeen tullut se taantuma. Ja tämä on ollut sillain suhteellisen varma indikaattori siitä, että se taantuma tulee. Ilmeisesti ei yhtäkään kertaa ole, että ei olisi tullut. Niin mikä tässä se mekaniikka oikeastaan on, että voiko olla edes semmoista tilannetta, että taantuma ei tulisi sitten, kun tämä tietyn tyyppinen tapahtuma tulee? Mä oon joskus aikaisemmissa jaksoissa argumentoinut sen puolesta, että tämä käänteinen korkokäyrä on mahdollista sen takia, että meillä on väliaikaisesti hyvin korkea inflaatio, minkä takia niitä lyhyitä korkoja nostetaan poikkeuksellisen nopeasti hyvin korkealle ja ne nousee sen pidemmän koron yläpuolelle just sen takia, että kyse on vain tämmöistä väliaikaista ilmiöstä. Eli siinä on periaatteessa yksi argumentti siitä, että minkä takia tämä ei ihan 100% varmuudella, niin kuin aikaisemmin, indikoi sitä, että ollaan menossa taantumaan. Ja toinen argumentti on ehkä sitten se, että tämä hyvin poikkeuksellinen taloussykli, joka koronasta on alkanut, että tämä on ollut vähän niin kuin sekaisin tämä koko talous, jolla on saatu niin kuin vääriä indikaatioita muistakin tämmöisistä aikaisemmin hyvin toimineista talouden toimeliaisuutta ja muuta mittaavista indikaattoreista, niin se on sitten ehkä se toinen, että me ollaan nähty muutenkin semmoista niin kuin, hyvin niin kuin vaikeasti
havainnointavaa poikkeuksellista kehitystä, minkä takia kaikki ne historian lainalaisuudet ei välttämättä päde tällä kertaa ollenkaan. Eli se on se toinen puoli sit siitä. Mutta kyllähän näin periaatteessa, kun alkaa niin kuin monesta suunnasta tulemaan taas näitä taantumaindikaatioita, niin kyllä nämä niin kuin jonkunlaista painoarvoa pakko on antaa ja ainakin niin kuin pikkasen sitä niin kuin siinä omassa ajattelussaan viedä siihen suuntaan, että se taantuman riski on tällä hetkellä paljon korkeampi kuin mitä se on oikeastaan ollut tässä viimeisen parin vuoden aikana, ainakin mun mielestä. No nyt kun lähdetään tästä syksyyn ja talvea kohti, niin onko se kristallipallo pelkästään mörköjä täynnä vai onko jotain positiivistakin löydettävissä markkinoilta? No ehkä se positiivinen tekijä on edelleenkin se inflaatiokuva, eli se näyttää edelleenkin heikkenemisen merkkejä, eli käytännössä se myös mahdollistaa sitä, että Fed voi laskea korkoja myös sen inflaatio laskemisen takia, ei pelkästään sen takia, että on tulossa taantumaa. Eli jos katsoo vasemmanpuoleista kuvaa, niin siellä nähdään inflaatioaste vuositasolla, eli ollaan oltu tuossa aika pitkälti 3 ja 3,5% välissä nytten. Ei nähty enää semmoista pomppua sinne 4 asti, koska inflaatio viime kuukausilta on yllättänyt enemmänkin alaspäin. Eli se oli kuitenkin vielä se riski tuossa keväällä, että nähtäisiin se hetkellinen 4% inflaatiosta vasta tultaisiin sitten alaspäin. Mutta nyt ollaan jo 3%, ja kun katsoo tuohon oikealle puolelle, siitä nähdään noita kuukausitilastoja, ja siellä on pikkuhiljaa tulossa noita korkeampia, vahvempia vertailukausia, jotka tippuu pois sitten tuossa toi elokuun palkki ja syyskuun palkki, etenkin toi 0,5%, 0,4%, niin kun saadaan seuraavat 3 inflaatioraporttia, niin se oikeastaan mahdollistaa sen, että jos inflaatio on aika maltillista 0,1-0,2% kuukausitasolla, niin tuo inflaatio tipahtaakin tuonne 2,5% suurin piirtein. Ja siellä PCE-inflaation puolella, jossa ollaan jo siellä 2,5%, sielläkin on vähän vahvempia vertailukausia tulosta seuraavien kuukausien aikana. Se mahdollistaa sen, että se PCE-inflaatio laskee jo aika lähelle 2%, ehkä 2,2%, jollei se yllätä vielä sitten entisestään alaspäin. Eli inflaatio ongelma, tai en tiedä voiko se olla ongelma pitkään aikaan, mutta inflaatiotilanne niin näyttää edelleenkin niin kuin parantumisen merkkejä. Ja tosiaankin vielä jos katsoo noita kuukausipalkkeja viimeiset 2 kuukaudelta, niin siellä on toukokuulta toi 0 ja sitten toi viimeisin kuu on itse asiassa niin kuin miinuksen puolella, eli ollaan vähän niin kuin deflaation puolella tuossa kuukausitason luvussa. Toki nämä saattaa aina välillä heitellä myös siellä miinuksen puolella, että se ei ole mikään niin kuin supernegatiivinen merkki, mutta etenkin kun vertaa noihin muihin palkkeihin, niin nähdään, niin toi viimeisen 2 kuukautta inflaatio on ollut jopa niin kuin liiankin matalaa, mutta tosiaankin nopeasti tiputtaa inflaatiota 3% alaspäin tässä seuraavana kuukausina, jos samanlaisia lukuja saadaan. Eli siltä puolin näyttää ihan hyvältä. No koronlaskut, ne tulee joka tapauksessa, tuli taantumaa tai ei, niin mitäs siellä Fedin kammareissa nykyään puuhaillaan? Tosiaankin uskotaan tai markkina hinnoittelee, että korkoja lasketaan useampaan kertaan tänä vuonna. Ja tämä ensimmäinen koronlasku tämän päivän hinnoittelun mukaan olisi itse asiassa 0,5%, ei 25 niin kuin noi seuraavat ja mitä ehkä aikaisemmin tänä vuonna ollaan hinnoiteltu. Kovimmat panikoijat eilen tuli jo tuonne CNBClle vaatimaan Fediltä tällä viikolla isoja tämmöisen niin kuin käytännössä 3 koronlaskuun, eli 75 basis pointsin 0,75% koronlaskua tälle viikolle ja toista 0,75 sitten tuohon syyskuun kokoukseen, eli että laskettaisiin korkoja 1,5% tässä seuraavaan kalenterissa olevaan kokoukseen mennessä. Eli oltaisiin niin kuin todellakin tekemässä tämmöistä aika hätäratkaisua, joka kertoisi siitä, että taantuma on täysin välitöntä, oikeastaan ollaan jo taantumassa. Fedi tuskin tulee tällaista tekemään, mutta kuten Traders Clubissa on puhuttu, niin sitä olisi kannattanut alkaa tekemään etukäteen noita 25 beisarin laskuja, jotta ei jouduta tämmöiseen tilanteeseen, että tulee se taantumapelko, koska myöskään niin kuin ne koronlaskut tai koron nostot ei toiminut niin kuin kovin nopeasti silloin, kun niitä nostetaan, niin ei toimi ne laskutkaan. Eli nyt kun alkaa olemaan jo pikkasen joku housussa, niin se on ikävä lähteä tässä vaiheessa tekemään niitä jälkijunassa, kuten Fed tapaa niitä tehdä. Eli jos oltaisiin niin kuin keväästä lähtien rauhallisessa tahdissa lähdetty niin pikkuhiljaa laskemaan, niin silloin ei olisi tämmöistä tilannetta syntynyt, missä nyt tällä hetkellä ollaan.
Mutta joka tapauksessa korot nyt tulee laskemaan, että sitten varmaan tuo talousdata aika paljon määrää sen, että tullaanko näkemään tuommoisia isompia koronlaskuja. Ja toki jos tuo markkinapaniikki jostain syystä jatkuu vielä tämän viikon jälkeen, niin varmaan nuo keskuspankit tapansa mukaan tulee markkinoita rauhoittelemaan jollain tavalla, onko ne sitten koronlaskuja vai jotain likviditeetti-injektioita tai jotain muuta ammuksia, mitä käytetään siihen, mutta varmasti jonkunlaisia liikkeitä tulee Fedi tekemään sitten, jos näin tarvitsee tehdä. No me ja katsojat ruudun toisella puolella totta kai nyt halutaan sijoittajina tietää, että mitä tässä kaikesta pitää nyt saada selville, kun näitä ynnäilee, että mikä nyt sitten oikeastaan painaa se vaakakupissa enemmän. Tuleeko se taantuma vai ei, mitä osakemarkkinoille käy ja niin edelleen. Tosiaan, jos palataan siihen, että mikä tämä markkinalaskun aiheutti ja alan miettimään tästä eteenpäin näitä syitä, että kuinka paljon ne painaa tuolla vaakakupissa, niin oikeastaan aika moni näistä tekijöistä on tämmöisiä aika hetkellisiä, että vaikka toi carry trade, niin se, että suljetaan niitä positioita, niin se kestää hyvin niin kuin lyhyen hetken aikaa. Sitten taas se, että meillä oli venyneet arvostuskertoimet ja nähtiin rotaatiota noiden eri osakkeiden välillä, sekin oikeastaan jo tapahtunut. Warren Buffettin tämä Apple-myynti, no se on jo historiaa tässä vaiheessa. Että oikeastaan niin kuin ainoita, mitkä tässä vielä voisi niin kuin jonkunlaista triggeriä aiheuttaa tuonne osakemarkkinoille, olisi tuo Lähi-idän konflikti, joku merkittävä laajeneminen. Sekin olisi varmaan niin kuin hyvin hetkellistä, mutta varmasti jos saadaan niin kuin tosi negatiivisia uutisia, niin se voi taas pari päivää laskea osakkeita. Mutta ehkä se tärkein tekijä on nimenomaan tuo taantumapelko tuolla sitten. Eli nyt talousdata erityisesti suuren lasin alla, eli lähdetäänkö nyt valumaan sinne kohti taantumaa. Etenkin se työllisyys on erittäin tärkeä tässä kohtaa, että nyt on saatu noita heikkoja lukuja. Toki voihan käydä niin, että ensi kuukauden raportissa nostetaankin sitten taas noita nyt raportoituja lukuja, että nämä olikin liian matalia, eli siinä mielessä se voisi sitten taas niin kuin palauttaa sitä uskoa siihen, että tämä onkin vaan edelleenkin tätä normalisoitumista, eikä vielä olla valahtamassa sinne taantumaan. Mutta se riski on selkeästi korkeampi tällä hetkellä, mutta nyt kun saatiin tämmöinen nopea paniikinomainen liike tuolla markkinalla, niin uskon ennemminkin jonkunlaiseen rekyyliin tässä seuraavien viikkojen aikana. Ja sitten pitää tarkastella uudestaan tuossa elokuun lopussa, että miltä tilanne näyttää, minkälaista dataa ollaan saatu, että saadaanko vielä sitten uutta laskulegiä tuossa syksymmällä. Ja jos mentäisiin jonkunlaiseen taantumaan, niin uskon, että keskuspankit ja valtiot, jotka nyt on niin kuin oppinut tämän pelikirjan, että kuinka sitä rahaa sinne talouteen ruiskutetaan erinäisillä tavoilla, niin varmaan on aika aggressiivisia semmoisessa tilanteessa, että niin kuin koko globaali talous jollain tavalla hiljenee, niin kuin se tällä hetkellä nyt on hiljentynyt. Että jos katsoo noita talouden yllätysindeksejä, niin tuo jenkkipuoli on ollut se mitä tuossa aikaisemmin keväällä seurattiin, että se lähti valumaan alaspäin, mutta nyt viime kuukausina ollaan tullut täällä myös niin kuin Kiinan ja euroalueen puolella selkeästi tonttiin noissa talousyllätyksissä, että se talousdata on ollut niin kuin globaalistikin heikkoa. Niin ne tummat pilvet kyllä tummenee tällä hetkellä tuolla markkinalla, että siinä mielessä voi olla jokseenkin huolissaan siitä taantumasta, ja kuten sanoin, niin tällä hetkellä taantuma oddsit omissa kirjoissaan korkeammalla tasolla varmaan pariin vuoteen. Ja se voi tarkoittaa lisäkurssilaskua siinä tapauksessa, jos sellaiseen taloustaantumaan mennään, mutta kuitenkin luulen, että siitä voidaan selvitä aika nopeasti noin niin osakekurssien näkökulmasta, jos niin kuin keskuspankit ja vaikka jenkkivaltio on sitten kovinkin aggressiivisia tuossa loppuvuodesta taltuttamaan sitä talouden taantumaa ja lyömään niitä seteleitä sinne koneeseen taas. Niin siinä vaiheessa osakemarkkina voi taas kiittää ja saadaankin vaan tämmöinen niin kuin muutaman kuukauden korjausliike mahdollisesti. Sitten jos vielä jakson loppuun tiivistetään tämä, Jukka, sun markkinanäkemys tällä hetkellä, mitä on tapahtunut, mitä saatetaan odottaa jatkossa, niin mitä tähän markkinanäkemyslaidiin on nyt sitten päivitetty kesän aikana? Tosiaankin päivitin pikkasen jenkkien näkymää talouden puolelta heikommaksi, niin kuin äsken puhuttiin, se työmarkkina etenkin on niin kuin se tämänhetkinen potentiaalinen heikkolenkki siellä, jos se lähtee tästä siihen suuntaan, mihin se on nyt trendannut. Eli käytännössä muuten ollaan nähty jo, että globaali talous on ollut niin kuin pikkasen
sairas ja jenkit on ollut se terve kaveri siinä ja nyt jos jenkitkin sairastuu, niin se voi olla, että koko globaali talous saa sitten jonkunlaisen flunssan tähän päälle. Eli periaatteessa se on se muutos, mikä tähän on tehty. Ei mitään sen kummempaa. Talousdataakaan ei nyt juuri saada mitään hirveän tärkeitä lukuja seuraavien viikkojen aikana. Ensi viikolla inflaatiodataa, mutta siinäkään tuskin on kovin suuria yllätyksiä. Eli siinä mielessä joudutaan odottelemaan useampi viikko, että saadaan niin kuin sitä tärkeää jenkkitalouden terveydestä kertovaa dataa sitten kuitenkin vielä. Ja toinen tärkeä muutos oli tosiaankin nuo indeksitasot, eli 5 tonnia pyöreä luku siellä, niin se on nyt tärkeä tällä hetkellä, että sitä ei saisi breikkaa alaspäin, se oli se noin siinä, missä 200 liukuva keskiarvo menee päivägraafeilla, eli sinne alle olisi parempi olla valahtamatta. Eli odotetaan sitä pomppua tuolla markkinoilla ja sitten jos nähdään, että markkina lähtee tästäkin laskemaan vielä alaspäin, niin sitten mietitään, että mitä tehdään. Nyt on taas jytkyn jakson verran pulistu tässä menemään ja tehdäänkö niin, että käydään salkkuja sitten vasta ensi viikolla läpi, koska musta tuntuu, että tässä on jo varmaan tunnin verran ainakin tullut materiaalia, niin ei tehdä tästä maratoninjaksoa, mutta ihan nopsaa, jos voin kysyä, paljon on kyselty niistä fundakeisseistä, Volvo ja Mobileye, niin mitä niille kuuluu sun salkussa? Tosiaan ne oli valmisteltuna mulle tähän, että oltaisiin käyty ne läpi, mutta jos ei tällä viikolla kerkee, niin käydään ne ensi viikolla läpi nopeasti salkusta. Viime viikolla, kun markkina lähti rytisemään alaspäin, tein tämmöisen riskihallinnallisen movin viime torstaina, tyhjäsin koko salkun, siellä ei tällä hetkellä yhtään osaketta, ja käydään tarkemmin läpi sitten ensi viikolla niitä fundakeisseja kanssa. Niissäkin on tapahtunut aika merkittäviä muutoksia, niin otetaan paremmalla ajalla sitten ensi viikon jaksossa. Alright, eli nyt saatiin tällä viikolla kunnon katsaus kesän tapahtumia siihen, että mitä me voidaan syksyltä odottaa, ja nyt sitten ensi viikolla niin paljon ja kauan odotetut fundakeisit, että mitä niille kuuluu ja minkä takia ne on lähtenyt Jukan salkusta. Mutta sitä ennen, muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja aivan normaalisti taas kommentoikaa, mitä haluaisitte kuulla ja nähdä näissä jaksoissa. Meikäläisen ainakin pitää vähän aktivoitua nyt, vähän siinä paskavaippojen vaihdon lomassa, että pitää ottaa pikkuhiljaa sitä puhelit käteen ja katsoa, mitä sen markkinalla tapahtuu, jotta mun salkku ei sulaa sitten, koska sillä normaalisti aina sulaa vähän kovempaa kuin markkina, niin pitää olla hereillä. Sen verran me katsottiin tuossa, että mun salkku on sulannut sen verran, että ollaan selkeästi miinuksella, mutta sulla oli tullut vielä pikkasen pahempaa jälkeä siellä. Pidetään jännityksessä, katsotaan ensi viikolla sitä sitten taas, mutta onpa hyvä, että aloitellaan taas syyskautta tässä. Kyllä. Markkinat selkeästi huomasi, että TC alkaa, koska rytinä alkoi, voidaan heti ruveta tekemään materiaalia teille, ja me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Morjens! Hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.